Mä oon siis kilpailunvalvoja Merja Satulehto ja oon täällä siis FDOn puolesta, eli Finnish Dance Organizationin puolesta vähän niin kuin hommissa. Ja mun tehtävä on siis valvoa sitä, että kilpailu sujuu FDO-sääntöjen mukaisesti, ja mä oon myöskin samalla tuomaristoesimies, eli autan tuomaristoa siinä heidän työssään ja valvon myöskin sitä. Ja siinä sivussa mä toimin myöskin vielä kilpailukuuluttajana. Eli tämmönen multitalentti-homma on tämä kilpailuvalvoja homma. Kilpailuthan järjestää FDO yhdessä siis paikallisen tanssikoulun kanssa, joka on tanssikoulu HC2. Ja tämä Sibeliustalo on ollut ihan mahtava paikka pitää näitä kilpailuja. Tämä on upea talo. Lava näyttää todella hienolta. Tanssi esittäytyy siellä aivan hirveän hyvin edukseen. Yleisöä olisi saanut olla vähän enemmän, että lahtelaiset ei ihan tätä tapahtumaa löytänyt, mutta siitä huolimatta tunnelma on ollut ihan mieletön tuolla lavalla. Tanssijat kannustaa toisiaan, todella voisi sanoa melkeinpä niin kuin raivokkaasti, eli siellä on aivan hirveän lämmin ja upea tunnelma ollut, ja täällä Lahdessa on ollut hieno vierailla. Järjestelyt on toiminut kaikki aivan moitteettomasti, ei ole mitään valittamista, että kaikin puolin on niin kuin kaikki mennyt niin kuin pitääkin. Niin kova toi finaali, että siinä olisi kuka vaan voinut voittaa. Mä oon todella tyytyväinen. Koko vuoden treenitulos on palkittu. Mä oon itse aloittanut kisaamisen 2008, kun mä olin 7-vuotias. Ja siitä asti ollut joka vuosi SM-kisoissa mukana. Tää oli todella kivat kisat ensinnäkin, kiitos järjestäjille. Ja toivottavasti päästään tänne vielä uudestaankin. Nyt lähdetään treenaamaan täysillä kohti kesäkuun MM-kilpailuja.